Jahas, sit lähdetään lenkkeilemään. Nää olisi sit tarkoitus jo vähän juostakin. Eli projekti puolimaratoni on päällä. Kello on nyt 7.30 sunnuntai aamuna. Rauhallista ja aurinkoista. Let's go. Elokuussa olisi puolimaratoni tuolla Turussa, niin katsotaan miten käy. Pikkuhiljaa jalat rupeaa tottuu taas liikkuu vähän pidempään matkaa, niin tänään haetaan sykealueita. Eli juostaan kävellä ja vähän laitetaan kondista päälle. Sillä pyritään hakemaan myös vähän juoksukondista. Eli harjoitellaan vähän sitä sykealueen pitämistä. Juostaan sen verran, mitä juostaan. Ja sitten jos syke lähtee karkaille, niin sitten vaihdetaan rippaa sen kävelyyn. Ja sitten taas ruvetaan juoksemaan, kun syke tasaantuu. Sillä sitten vedetään koko lenkki. Ja muutama kerran jälkeen varmaan hölkätään jo koko kymppi silleen rauhallisesti. Hyvä tulee. Joo, se on lenkki. Sehän kulki oikein kivasti. Juosti ehkä noin 50%. 50% kokonaisuudessaan, mutta hyvä fiilis tälleen jälkikäteen, niin musta on hyvä lähteä rakentamaan sitä juoksua. 8 kilsaa taisi tulla täyteen yhteensä. Että ihan jees. Tää pitää kiinni vaan siitä, että kerran viikossa oikeesti käy, niin palautuu välissä mukavasti. Ei mitään. Rock and roll.